Vallu. Hyvä Arttu, hienoa! Ai ai. No niin, nyt on ensimmäinen peli pelattu. Paljon se oli ottelu? 20-10. Joo, 20-10, tosi hyvä sisäpeli. Ulkopeli vähän heikompi, mutta Esport vastaan tosi hyvä suoritus. Tällä lähetään. Nyt majoitustilaan sitten tästä näin ja lähdetään kattoo mitä ilta tuo tullessa. Jätkät, miten peli meni? Mikä oli hyvä? Se mun koppi. Ulkopeli. Kaikki oli hyvä paitsi se, että me hävittiin. Arttu loi kyllä mahtavan kunnari. Propsit siitä. Se oli vaan kun mä saattu peukku, niin... Mitä se siinä kamerassa on? Eikö mä katso vaan tätä valoisuutta tässä? Ei se... Älä selitä. Joo. Pojat menee tänään sitten 8 nukkumaan. Lopettaa! Hiljaa! Polttoaineena on raaka testosteroni. Kauheeta. Voit sitä musaa laittaa hiljemmalle! Exitolli tatkuvoitu. Oi elämä, mitä menoa. Kankaanpää täältä tullaan. Kokonainen viikko tätä. Joukkueemme toinen valmentaja kuvaa tyttöjä. Onks Lari herännyt jo? Joo, on. Sait sä hyvin unta yöllä? Joo. Hyvä. Jättikää minun marmaseen rauha. Mitä sarjassa? Sano pikkua. Me voitettiin ja sitten me hävittiin. Ota musta kuva. Ota musta kuva. Ota musta kuva. Kuhunkin kenttään tutustumaan, niin sitten näette mitä kaikkea mahdollista on olla muutenkin kuin tekonurmea. Meillä on täällä kaiken kaikkiaan viikonlopun aikana 22 joukkuetta. Pisimmät tulee Kuusankoskelta, Haminasta ja Jyväskylästä. Tervetuloa! Ja tietysti täältä Etelänpesiksen alueelta on valtaosa joukkueesta, mutta olemme erittäin iloisia siitä, että tänne on saatu vierailijoita, koska niitähän me tarvitaan, että opitaan tuntemaan uusiakin pelaajia, ettei aina pelata samoja naamuja vastaan. Vallu! Vallu! Ostit sä ton laikan? Joo. Juusti on majoistus. Hyvä Väinö, hienoa!
Hyvä Santtu, hienoa! No niin Arttu, sulla on joku sarjissa ja mitä sarjiksi sulla on? Karvinen. Missä se on toinen sarjiksi on? Eikö se ole paljon parempi? Niitä on monta. Ai. Mikä toi on? No sehän on mielenkiintoista luettavaa. Valmentajat kävelevät. Onko kylmä? Hyvää huomenta, kello on sunnuntai-aamuna vähän yli 7. Tossa maassa makaa Arttu Vaaralahti. Ihan oikeutetusti. Lari. Lari. Sitten Samuli. Vähemuli. Samppo. Ricardo. Värikkuun loistava taistelu. Sitten olisi meikäläinen. Arttu! Kiitos. Jukka Eronen. Sieltä takaa löytyy. Kiitoksia. Janne. Janne, juosteen! Hakee. Oliko se Janne, kelle se huusi nyt katsomaan? Janne oli siellä. Ei, kun sulle mä huusin ihan oikein. Sulle mä huusin. Joku muu sitten. Kiitos. Sitten vaan jätte kamojen luokki.